Ohjelmaosiomme oli kääntyä viime viikolla Patakakkosen puolelle, kunnes marjastusautomme varasti huomion ja aivan syystäkin. Nyt käytössämme olevaa Audi RS6 luonnehditaan uuden sukupolven versioksi. Kyseessä on perhemalli, mutta suorituskyky urheiluautoluokkaa. Nyt ei enää maantie riitä, oli jätettävä perhe kotiin ja testattava maailman nopein perhefarmari oikeissa olosuhteissa. Kaikki on niinku dynamiikki. Eikö tämä nyt silloin niinku tarkoita sitä, että me ollaan ihan... Me ollaan dynamiikissa. Dynamiikki koko... Dynamiitti koko orkesteri. Otas nyt mä vielä... Nyt on asetukset niin sanotulla dynamiitillä. Tuntuuko se dynamiikilla? Kyllä hienosti menee. Yllättävän tarkasti näihin mutkiin mun mielestä. Neliveto. Quattro on quattro. Tää on vähän etupainoinen, mutta kuitenkin tää on erittäin hieno ajaa. Tällaista Mickey Mouse-rataa, kun mainitaan tässä nyt Räyskelässä tämmönen nopea, niin vähemmän jarru tuntui pehmeältä. Et mä uskon näin, että kun tähän saa hiilikuitujarru, jos tällaista ajaa, niin se olisi varmaan ihan eri makunen. No mutta nyt kun mennään hiekalle, niin pitääkö meidän nyt vaihtaa tässä nyt jotenkin, kun tätä asetusta... Comfort. Eli mitä se nyt tarkoittaa, kun mennään comfortille? Me saadaan sentti maavaraa. Oikein, juu. Mä näytän sulle vaan miten. Hannu Mikkola, 83, Audi Quattro. Jatkatien lähtö. Hieno, hieno. Paras Audi, mitä mä oon ajanut nyt. Oh yeah, das ist klar. Tuntuu hurjalta, että satanen taittuu 3,9 sekuntiin. Siis esimerkiksi vain 10 hitaammin kuin SLS Roadster AMG. Vanhempaan RS6 parannusta on tullut puolisen sekuntia. Vääntö on kasvanut 650–700 newtonmetriin. Huippunopeus on rajoitettu 250, mutta autoa saa eri paketeilla varustettuna 280 ja 305 huippunopeuksille. Millaisiin lukemiin ennätetään 1,3 kilometrin suoralla? Katossa tuota nopeusmittaria. Jos mä katson nyt sitä tässä, niin katossa jarrupaikat. 50. 260. Joo, 260. Aha. Kelpaako? Kelpaa, kelpaa. Ei tos paljon kovempaa pystynyt vetämään. Tervehdys! Terve! Päivää! Mitäs marjanpoimijoita täällä on? Tehtiinkö me nyt jotakin väärin? Ei, missä nimessä tehnyt mitään väärin. Mä katselen vaan, että teillä on hyvännäköinen auto. Saaks nyt ihan uudella, että mitäs poliisit täällä tekee? No itse asiassa me harjoitellaan täällä moottoripyöräajoa. Moottoripyöräpoliisien koulutus on parhaillaan menossa täällä Lopen-Räyskälän lentokentällä. Ja siinä mielessä olette ihan oikeassa paikassa räppäilemässä, että suljetulla alueella. Että juuri näin se pitää ollakin. Hyvä, kyllä. Virkavalta suojana. Joo, kyllä. Totta, nyt haluaisin vähän tietää näistä teidän peleistä sitten. Kun... Mikä kuutio tää on? 1000-kuutioinen Yamaha, 150-heppanen. Aivan. Työkalu. Tämä kyseinen yksilö on jo käytöstä poistettu ja nyt tässä meidän koulutuskäytössä parhaillaan. Ja mitä muita teillä löytyy sitten? Kun... No meillä löytyy FJR:ää ja tätä FASUa ja sitten meillä on myöskin siviilipyöriä, mitkä on sitten vähän tehokkaampia malleja. Kuinka paljon moottoripyöräpoliiseja on Suomessa? Meitä on noin 140 yhteensä Suomessa. No, kalustoa sit... noin 60. Kävisikö ylikonsteipelille, jos otettaisiin pienet testit tässä niin kilpahaajoita? Koulutusmielessä niin suljetulla alueella niin olisi ihan mielenkiintoista kokeilla. Teknari kerrankin koulutusmielessä. Kyllä, opitaan jotain jo, kyllä. Hei, ei muuta kuin viivalle. Kyllä. Hienoa. Tästä tuli hauska, niin. Tämä on todellinen Teknarin erikoispainos. Markku Alén, Audi RS6 vastaan ylikonstaapeli Kimma Järvinen. Yamaha. Tonnisellaan. Tonnisellaan, kyllä. Tämä on nyt sitä maksimia. Tämä on nyt sitä maksimia, joo. Oli tämä nyt kuitenkin kuinka leikkimielessä tahansa, niin aina vähän kylmää, kun poliisi on vierellä. Joo, aina on semmoinen mitä on tapahtunut. Käy se lähti kyllä. Meillä jäätiin jälkeen. Ei mitään toivoa. Ei. Ei olisi meidän kannattanut lähteä ryöstää pankkiin, koska kiinni oltaisiin jäänyt. Kyllä. Ensimmäinen startti oli poliisivoimain näytöstä. Oli saatava revanssi. Ja lähtö tapahtuu. Olosuhteet ovat todellakin täydelliset. Nyt saat paremman lähdön. Kerta kaikki on loistava lähtö. Peli tasoittuu aivan selvästi, mutta... Järvinen tulee rinnalle, menee ohi, kiihtyy, me ei saada mitenkään teijä ja painoa vailla. Ei saada ihan loppuun. Saadaanko vielä? 220, 230, 240, 250, ohi mennään, juuri ja tasoitus! Yes. Nyt voitettiin pallo. Sä hengästyt liikaa. Susti jos kartan lukijaksi. Nyt on valot päällä, ollaan pidätetty. Meiltä puutuu enää kuin sukkahousut päästä. Joo. Loistavaa! Loistavaa, joo. Tuli aika tasainen juttu. Kyllä. Se on nyt niin kuin Teknari, poliisi, 1-1. Kyllä, revanssi pitää varmaan ottaa joskus kesänä vielä. Sitten katsotaan mitä tehdään. Joo. Joutuuko poliisit tekemään tämmöistä taistelua? Ei onneksi kovin usein. Ja tämähän nyt oli testi meille sitä suljetulla radalla, mutta kyllähän tuolla liikenteessäkin me välillä joudutaan vähän reippaammin ajamaan. Ja siihen tämä moottoripyörä on loistava. Me kuuta, ei muuta kuin kiitetään. Kyllä. Kiitos. Nähdään. Kiitoksia. Me lähdetään muuten kans kotiin. Kyllä. Jos me saatais vähän vaikka taustatukea tuonne kotiin mennessä, kun tuosta ei koskaan tuosta äijästä usko, mitä se touhua.